Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Yksi tämän ajan, sanotaanko huolestuttavia ja ahdistaviakin ilmiöitä on masennus. Se voi olla hiipivää, se voi olla sellaista, jonka sitten jo jopa masentunut itsekin tunnistaa. Se voi viedä koko elämän ilon ja nautinnon ja se voi saada ihmisen tuntemaan itsensä merkityksettömäksi. Tarkoituksettomaksi. Ja sillä ei ole välttämättä mitään tekemistä todellisuuden kanssa, koska se on, kun masennus iskee ja se syvenee, niin se rupeaa elämään siellä ihmisen päässä ihan omaa elämäänsä. Ja kun tämmöinen masentunut ihminen on eri lailla toisten kanssa tekemissä, erityisesti parisuhteessa, niin ongelma on siinä, että masentunut, kun hän ei koe elämänsä tärkeäksi, hän saattaa jopa mennä itsetuhoiseksi, mutta vaikkei niin pitkälle mentäisiin, niin häneltä alkaa tämmöiset normaalit arjen rutiinit, laskujen maksut, siivoamiset, ruoanlaitto, mitä tahansa sitten onkin, niin ne alkaa tulla helposti vähän niin kuin ylivoimaiseksi, koska masentunut yhä enemmän käpertyy itseensä. Ja nyt sitten parisuhteessa, jos ollaan, niin hyvin helposti se toinen puoliso, niin rupeaa sitten tekemään niitä töitä ja paikkaamaan sitä hommaa, mutta kun tämä masentunut vielä eristäytyy, niin hän ei kerro välttämättä niitä asioita, jotka on menossa pieleen tai mitä vaikkapa, että laskuja on maksamatta, tai jotain tällaista, että niin toinen ei aina tiedä edes, mitä hänen pitäisi hoitaa. Tai masentunut saattaa luvata tekevänsä jotain, eikä sitten sitä teekään, ja yhtäkkiä se puoliso on hirveän tilanteen edessä, kun joku asia, joka on tärkeä, on kokonaan hoitamatta. Ja siitä voi tulla erilaisia ongelmia ja sanktioita, jo pahimmassa tapauksessa voi tulla ihan jopa konkurssi, jos asiat ovat päässeet riittävän huonoksi. Ja ylipäänsä siis se kehitys on siinä mielessä hankalaa, että tämä masentuneen puoliso on koko ajan vaarassa myöskin ylikuormittua ja masentua, koska se ympäristö, missä hän on, on masentunut. Ja hyvin usein sitten tämän masentuneen puoliso yrittää toisaalta paeta tätä masentunutta ilmapiiriä, mutta toisaalta hän alkaa pelko vallata, että jos mä en ole hoitamassa tätä tavallaan terapeuttina tälle masentuneelle, joka voi olla ärtyinen, ilkeä ja kaikkea muuta, koska hänen on paha olla. Ja tavallaan hän sit niin kun, se menee sillä, että hän niin kun uskoutuu tälle puolisollensa, että hän on vihainen ja ilkeä, koska muille hän ei oikein voi, kun se, ne antaisi sitten takaisin. Että nyt se tavallaan sitä rakkautta mitataan, miten paljon tämä masentuneen ihmisen puoliso kestää kaikenlaista painetta ja kaikkia tarkoituksellakin asetettuja ahdistuksen paikkoja. Ja silloin sen masentuneen puoliso ikään kuin pakotetaan sen masennuksen uhriksi. Eli masennuksen uhri, joka on tämä masentunut, siirtää sen ehkä itse tiedostamattakaan, niin sillä lailla, että se masennus siirtyisi siihen puolisoon. Näin usein tapahtuu. Ja jossainhan se raja kulkee, jolloin se masentuneen puolisokin alkaa masentua ja ahdistua. Ajatellaan tosiaan, että jos se menee niin pitkälle masennus, että toinen hautoo jopa itse murhaa, eihän se toinen saa mitään rauhaa, kun hän pitää koko ajan vahtimassa, että mitä se sitten seuraavaksi tekee. Tai jos toinen tekee taloudellisesti vaarallisia tekoja, niin miten ihmeessä siinä on niin kuin koko ajan pelko päällä, että mitä seuraavaksi. Semmoinen varoituksen merkkejä yleensä on tässä, joista puhutaan, että ne on tietyllä lailla varoituksen merkkejä. Muistakaa nyt, että nämä psykologit, psykiatrit, he on vain ihmisiä, on erilaisia koulukuntia. Näitä asioita ei pystytä vaan akateemisesti ratkaisemaan. Jos näin olisi, niin ei varmaan maailmassa masennustakaan olisi,
jos olisi lääkkeitä, jotka veisi sen kerralla pois, tai terapiaa, joka veisi masennuksen pois. Kysymys on paljon syvällisimmistä asioista kuin vain tällaisista, sanotaanko, älyllisesti, akateemisesti hallittavista asioista. Kysymys on aivokemiastakin ja hormoneista, monista eri asioiden, jotka vaikuttaa ihmisen elinkaaressa jo luonnostaankin, että tulee jaksoja, jolloin voi olla taipumusta masennukseen. Mutta sellaisia vaaran merkkejä, jolloin pitäisi puolisonkin havahtua, on se, että hänen oma ajattelunsa alkaa olla näköalatonta. Ei näe enää tulevaisuutta mitenkään positiivisena. Se on aika paha asia. Silloin on niin kuin ainekset tämän puolison masennukselle, mutta myöskin elämän tarkoituksen katoamiselle. Et jaksa tehdä asioita, jotka ovat olleet sinulle aikaisemmin tärkeitä. Eli toin sanoen se oma, ne mistä saa tyydytystä, mitkä on tärkeitä itselle, kun ne häviää, niin totta kai siitä seuraa sitten se, että elämästä katoaa sellainen toivon kipinä. Ne ainekset, jotka tuo tyydytystä, alkavat hävitä. Ja yksi sellainen on, ettei enää tapaa ystäviä muita, eikä jatka enää harrastuksia. Hyvin monet ihmiset ovat juuri siihen ajautuneet, että he ovat harrastaneet liikuntaa tai mitä tahansa. Ja se on tuonut heille suurta tyydytystä ja antanut aivon rauhoitusta ja estänyt masennuksen kehittymistä tai ainakaan pahentumista. Ja nyt kun ei enää näitä asioita tee, niin ihminen voi vajota syvään masennukseen. Mäkin on tunnen monia hyvin tärkeissäkin paikoissa olevia ihmisiä, jotka on esimerkiksi liikuntaa harrastaneet säännöllisesti, ja sitten kun tullut paineita, niin on alkaneet vähentämään ja sitten eristäytymään. Kun on ahdistunut, niin eristäytyy. Ja seurauksena, että se tilanne pahenee ja pahenee. He ovat lähellä burnouttia. Siitä huolimatta, että se tilanne vaikkapa jossakin työelämässä jossain ei ole todellisuudessa niin paha, mutta se kokemus muodostuu siellä aivojen sisällä sellaiseksi, että niin kuin mulle yksi psykologi sanoi, että ihmisillä on sellainen, että monet, jotka on positiivisia ajatteluta, yleensähän sanotaan, että pessimisti on ainut, joka ei pety. Mutta positiivisesti ajattelevilla ihmisillä on se, että he tosiaan jaksaa kestää melkoisia paineita ja huonoja tulevaisuuden näkymiä ja muita. Mutta siinä vaiheessa, kun aivoissa on näitä eri näitä kerroksia, eli mennään sinne ihan sinne ytimeen, eli selviytymisjuttuihin, niin silloin, kun ei enää aivot usko tämän positiivisen ihmisen positiivisen näkemyksen mukaisia asioita, vaan siellä aivoissa tulee se hiipi, että ei tästä nyt enää selvitä, niin se ohittaa sen positiivisuudenkin, ja silloin positiivinenkin ihminen voi tosi vakavasti masentua. Sitten yksi on, että elämä alkaa niin kuin supistua, kapeutua, eli kaikki toiminnot ja muut, niin alkaa olla semmoisia minimi. Ihminen saattaa, nuorikin ihminen, ruveta käyttäytymään niin kuin olisi joku 90-vuotias ihminen. Eli kaikki se elinpiiri, toiminnot alkavat supistua. Ja sitten se pahin, että alkaa käyttäytyä ja mennä niin kuin tunnetasolla ihan samoihin asioihin kuin tämä masentunut, koska ihmiset, jotka elää parisuhteissa, sitähän on tutkittu, niin ne rupeaa muistuttamaan toisiaan, jos ne on pitemmän aikaa ja jos se suhde tavallaan toimii. Niin nyt tämä ei-masentunut puoliso, niin hän tosiaan alkaa käydä samanlaisia masennuksen vaiheita lävitse. Että kyllä nämä on vakavia kysymyksiä. Ja se, mitä oikeasti voisi tehdä, on se, että pitäisi saada se puoliso, joka on masentunut, joko
keskimasentunut, vaikeasti, mikä tahansa masennuksen aste hänellä on, niin hyväksymään ja tajumaan, että hän on masentunut ja että hänen pitäisi tehdä jotain niitä asioita, jotka auttaa siihen masennukseen. Liikuntaa, harrastetta, eli juuri kun ihminen supistaa sitä piiriä ja tekee entistä suppeammin asioita, niin niitä pitäisi laajentaa. Tuo on muutakin ajateltavaa kuin se masennus. Ja siihen tämä puoliso voisi olla mukana siinä harrastusten kirjon lisäämisessä tai muussa. Ja sitten tosiaan, tässä on nyt se vaara, että tosiaan kun näitä ohjeita annetaan, niin siitä puolisosta ruvetaan tekemään terapeuttia, että hänen pitäisi sitten saada selville, että mikä se masennuksen syy ja muu on. Mutta nämä on vaikeita asioita. Annan teille esimerkin, että mä olin tuolla erässä, on tämän aikaisemminkin, jotkut teistä tunnistaa tämän jutun. Eli tämä on tosi juttu, niin oli sellainen, että oli hyvin huonot sää Suomessa silloin, masentava talvi. Oli oikein pimeätä ja kaamosta ja kaikkea. Mä olin vähän niin kuin pohjoisemmassa vielä ja lunta ei tainnut sataa, että se oli oikein synkkää. Ja nyt sitten niin mulla on aina silloin tällöin, tää on koko ajankin kirjoja myytävänä, jotka siis yritetään, että ne olisi vähän monipuolisimpia ja eri aiheista. No sitten mulle tarjottiin semmoista kirjaa, tässä on tämmöinen kirja, joka käsittelee masennusta. No mä ajattelin, että no se on aina semmoinen hyödyllinen kirja ja nyt kun vielä on tämmöinen vähän masentava aikakin, niin nyt varmaan sille voisi olla käyttöä. No sitten mä esittelin sen kirjan ja se väki siellä tuntui ajattelevan, että ei nyt kyllä masennuskirjaa, kun ollaan niin jo muutenkin masentuneita, että ei tuntunut saavan vastakaikua. Mä en ollut sitä kirjaa lukenut, kun mä olin sen saanut suoraan nyt sitten myyntiin, mutta mä olin lukenut vaan jotain, muutaman rivin, että se tosiaan käsitteli masennusta. No sitten siellä oli semmoinen vanhempi herrasmies, joka sitten oikein kovalla äänellä sanoi, että kuulehan Ilkka, että kun täällä muut sanoo, että ette jaksa, että masentuu tai jotain muuta. Hän oli niin kuin poikamies, niin minä en ole eläessäni ollut masentunut ja minäpä ostan sen kirjan. Ja hän kovasti sitä korosti ja no hän osti kirjan. No sitten jatkettiin matkaa siellä tämän vieraan kanssa ja sitten mä muistin, että hei, että mähän pyysin tältä arviota, että mä osaan seuraavissa paikoissa sitten kertoa, minkälaiset kokemukset, mä en ollut kerran vieläkään lukea sitä kirjaa. Niin tämä henkilö sitten sanoi, eli oli mennessä seuraavaan paikkaan, niin tämä henkilö sitten, mä soitin hänelle ja mä sanoin, että no niin kuule, että minkälainen se kirja oli, kun ostit sen. Joo, kyllä mä ostin sen kirjan. No mä sitten kysyin, no miltä se kuulosti? No niin mä oon masentunut, sanoi se mies. No mä olin aivan järkyttynyt siitä, eikä se oikein saanut selvääkään sen puheista, tämä henkilö. Niin mä ajoin seuraavalle ABClle ja jo sanoin vieralle, että meitkö vähän edellä, että mun täytyy nyt katsoa tässä yksi kirja. Ja mä sitten ihmettelin, että mitä ihmettä siinä kirjassa nyt oli, että tämä mies, joka väitti, että ei hän ole koskaan ollut masentunut, niin oli nyt näin syvästi masentunut. Ja se kirja kertoo tämmöisen keski-ikäisen naisen masennuksesta. Eli kyllä siis te naiset olette paljon vahvempia miehet, kun miehet vähäkään lukee kirjaa, vaikka ei ole ennessään ollut masentunut, niin masentuu. Ja se johtuu varmaan siitä, että miehen ajattelu, tämä aivojen toiminta, hormonitoiminta ja testosteronit ja muut, ne ohjaa vähän niin kuin toisenlaiseen ajatteluun ja tavallaan pitää yllä toisenlaiset niin kuin tekijät, kun taas naisilla on omat tapansa ajatella ja myöskin miten selvitään vaikeista tilanteista. Mutta tämä nyt on ainakin esimerkki, että jos joutuu tekemisiin asioiden kanssa, joita ei pysty käsittelemään. Eli
Eli joku tämmöinen poikamies, joka ei ole elässään tekemisissä ollut vaikka naisten masennuksen kanssa, niin tulee yllättäen sellainen tilanne, jota hän ei niin kuin osannut varautua. Hänellä on joku käsitys, miten maailma menee ja miten naiset ajattelee tai on ajattelematta. Ja tämä on hyvin tyypillistä, muuten yleisestikin ottaen, että ihmisellä on tämmöinen, sanotaanko, ohjeistus siellä aivoissa, että miehet pyrkii näkemään myös naisia, joka on positiivista, joka on hieno asia. Mutta siinä on se vaara, että sitten ei pysty näkemään sitten myöskin näitä karikkoja, niitä sanotaan hälyttäviä asioita, ja se voi johtaa huonoihin parisuhteisiin, ja se voi johtaa siihen, että tosiaan puhutaan, että miehillä on huono lukutaito naisen ilmeille, eleille ja viestintään. Ja se on muuten sellainen asia, että mies, joka sitten on paljon tekemissä naisten kanssa, joka ei kuitenkaan ole mikään ihan nynny, niin monesti he oppivat näkemään naisten reagointia ja sitä taustaa. Ja siinä on se vaara, että naiset rupeaa tykkäämään tällaisista miehistä. Siihen nämä auervaarat ja muut perustaa, että ne tietää, miten naisia käsitellään. Ja yleensä ne sanoo, että pitää ajatella niin, että se, mitä nainen tuntuu sanovan, niin siellä on takana vähän toisenlaisetkin ajatukset, että todellisuuden hahmottaminen ohi sen, mitä ihmiset sanoo, on yksi avain näissä asioissa. No joo, en tiedä sitten, näitäkin miehiä on aika paljonkin, jotka nykyaikana sitten erikoistuvat naisten kanssa olemiseen, ainakin, mutta yleensä lyhytaikaiseen olemiseen, mutta he ei niin kuin osaa käsitellä sitä, sanotaan, ihmisten käsittelytaidoksi. Mutta toisinkin päin on ihan sama asia, että monesti naiset eivät osaa lukea miesten ajatuksia, eivätkä uskoa sitä ja vihjeitä lukea sitten, ja sekin johtaa helposti ongettomiin parisuhteisiin ja yleensä kommunikoinnin vaikeuksiin. Se on se, toinen on Marsista ja toinen Venuksesta, on tämmöinen kirjakin, ja useitakin kirjoja, mutta siis se perusasia on se, että kysymys on siitä, että pitäisi olla rehellisesti käsitellä asioita ja löytää sellainen tilanne, jossa niin kuin tuntuu ja tulee yhteys. Yhteyttä ei saada valehtelemalla, ei vääristelemällä, ei pinnallisuudella. Yhteys vaatii semmoista henkistä, sanotaanko, lähestymistä henkisesti toista ihmistä. Että ollaan niin kuin samalla aaltopituudella. Voidaan olla hyvinkin erilaisia, mutta kuitenkin on yhdistävänä tekijänä se, että niin kuin, mikä siinä nyt sitten on, semmoinen tekijä, joka kuitenkin yhdistää. Sitä on vaikea, usein sitä sanotaan sanalla rakkaus, mutta rakkaussanaakin käytetään niin hyvin eri tarkoituksissa ja hyvin eri merkityksissä. Mutta nyt jos puhutaan niin kuin henkisenä tilana, niin se varmaan on, että rakkaus on semmoinen, joka yhdistää. Mutta jos se rakkaus on pinnallista, niin ei se yhdistä. Tai jos se rakkaus haalenee. Ja nyt kun me puhutaan esimerkiksi masennuksesta, niin siinä just sillä lailla käy, että se rakkaus, se haalenee, heikkenee, ja masentuneet ihmiset alkavat puhumaan, että me olemme kasvaneet erilleen, vaikka se toinen puoliso ei olisi mihinkään muuttunut, eikä se masentunutkaan välttämättä ole mihinkään muuttunut, mutta hänen kokemuksensa on erilainen. Ja hän kokee olevansa erilleen puolisosta ja kaikista muistakin. Hän ikään kuin käpertyy itseensä. Ja nämä on vaikeita asioita. Ja esimerkiksi Yhdysvalloissa ei ole, tai siellä on eri koulukuntia, mäkin olen näitä opiskellut, ja siellä on hyvin voimakas tällainenkin koulukunta, että tämmöiset lääkkeet ja terapiatkaan, älkää nyt suuttuko, mutta ei ne välttämättä ratkaise yhtä hyvää kuin mennä
psykiatrin tai psykologin terapiaan on, kun, että on joku kuuntelija, jonka kanssa voi ikään kuin keskustella, kommunikoida niistä asioista, mitkä vaivaa. Että ei tarvitse olla ihan yksin. Mutta että parhaaksi terapiaksi on todettu monipuolinen liikunta ja harrastukset. Sellaiset harrastukset, jotka antaa ihmiselle positiivisia elämyksiä. Ja niin ne kaikki tällaiset on osoittautunut masennuksen hoidossakin erittäin arvokkaaksi. Tietysti sitten kun ollaan jo oikein syvässä masennuksessa, niin sekin on oma. Mä muistan, että mä tapasin tämmöisen nuoren miehen, siis ihan nuori ollut, että sanotaan 30. Ja hän polki kauhean kovaa ja painoi minunkin ohjapyörällä. Ja siihen aikaan ei ollut sähköpyöriä, jotenka omalla painollaan se oli omilla jaloillaan pyöriteltävä niitä polkimia. Hän meni kauhean kovaa ja sitten hän tuli takaisin sieltä. Ja sitten hän taas tuli ohi. Kauheata vauhtia. Sitten mä menin istahtamaan hetkeksi, pidin taukoa ja taisin ottaa yhden jätskinkin. Siellä oli tämmöinen jätskikoju kesällä. Ja hän sitten istahti siihen viereen ja hän kertoi, että hänellä on ollut siis hyvin syvä masennus. Ja se ei tuntunut mikään auttavan siihen. Niin hän on löytänyt nyt tämän liikunnan, että hän on hirveän hyvä olla, että hän on ihan sanankumonnattoman. Mutta että siihen liittyy se, että jos tällä lailla hoitaa, niin se ikään kuin se määrä, siis hän oli hirmuisen hyvässä kunnossa, siis hän sanoi, että hän ei ole eläessään ollut fyysisesti hyväkuntoinen millään lailla, ja nyt on hapenotto kaikki aivan huipussa. Ja että hän osasi aloittaa ikään kuin maltillisesti, jotenka hän ei ole niin kuin ajautunut ylikuntoon eikä mitään. Ja hän oli harvinaisen onnellinen ihminen. Ja hän sanoi, että hän on jättänyt lääkkeetkin pois, mutta kun ne lääkärit ei usko siihen aikaan ainakaan, niin että tällä liikunnalla näin suuri vaikutus on, koska hänellä oli otettu oikein syvä masennus, niin hän mukaan ottaa niitä lääkkeitä, mutta hän ei juurikaan niitä ota. Ja hän niin kuin puhui siitä, että lääkkeistä tulee vaan riippuvuutta ja ne ei niin kuin ratkaise sitä ongelmaa. Siinä hoidetaan oireita, mutta ei ratkaista syytä. Ja hän niin kuin koki sen, että hänen niin kuin ongelma oli se, että hänellä ei ollut elämässään asioita, josta hän olisi niin kuin saanut hyvän olon tunteen. Nyt kun hän oli tämän liikunnan ottanut, niin oli myöskin mennyt johonkin tämmöisiin harrasteihin muihinkin ja tavannut siellä ihmisiä, jotka eivät ole masentuneita. Hän sanoi, että kun se on se yleinen ongelma, että sitten työnnetään masennusryhmiin tai johonkin muualle ja eletään ikään kuin sen masennuksen ympärillä. Koko ajan vaan hoetaan ja ollaan niin kuin masentuneita, niin kai siinä jo vähän masentuukin. Ja näin. Tämä oli hyvin mielenkiintoinen kokemus ja se jäi mua niin kuin mieleen, mutta en mä sitä aikaisemmin edes puhunut. Nyt mä puhuin, kun tähän masennusaiheeseen vähän tutustuin. Eli toki nämä on yksilöllisiä asioita, mutta että varmaan harrasteet, liikunta ja kun jos on haluaa ja on semmoinen masennus, että haluaa vähän eristäytyä, niin silloin ei tietysti kannata mennä sellaiseen, missä on kauheasti hälyä ja toisia. Joillekin esimerkiksi tämmöiset jumpat, joissa ei kiinnitetä ihmisiin enää sen enempää huomiota. Esimerkiksi uimahalleissa, kylpylöissä muualla on tämmöisiä monitoreja, joissa voi mennä jumppaa. Ja sitä voi tehdä yksin tai ison porukan kanssa, mutta silloin kukaan, kun se tulee sieltä, niin ei ole kukaan huutamassa, että näin ja näin, vaan sitä voi tehdä omaan tahtiin. Mutta että nämä on tietysti sellaisia asioita, jotka vaatii yksilöllistä lähestymistä, mutta kaikki sellainen, missä haetaan sitten tasapainoa, niitä positiivisia asioita, niin se varmaan on tärkeää tämmöisessä masennuksen hoidossa. Ja ennen kaikkea on tärkeää, että jos te olette masentuneet, niin ette te mitään hyödy siitä, jos teidän ympäristökin masentuu.
Ja yleensä se puoliso ei ole tarkoitus olla mikään syltykuppi ja että häntä kiusataan ja että se on niin kuin hänen rangaistuksensa, jos sinä tai joku muu on masentunut. Tarvitaan semmoinen tasapaino ja itse asiassa, jos ei ilkeile sille puolisolle eikä ole hänelle hankala, niin se itse asiassa parantaa omaakin mieltä, koska silloin tulee hyvä mieli, että pystynpä olemaan edes tuolle rakkaalle puolisolleni ystävällinen. Jos ei ole keinotekoista, niin siinä pikkuhiljaa tulee semmoinen rakkaudellinenkin ilmapiiri. Mun isä aikanaan sanoi, että hänen kokemuksensa on, että jos pääsee niin kuin samalle aaltopituudelle ja naisen kanssa ja menee hänen kanssa vaikka naimisiin, niin valtaosassa tapauksissa niin asiat menee ihan hyvin, koska se nainen kuitenkin on sitoutunut siihen miehen ja rakastaa häntä. Mutta jos se mies rupeaa kauheasti kyselemään, että rakastatko minua ja näin poispäin, niin silloin syntyy se ristiriita, kun se toistuu, niin silloin siellä naisen aivoissa siellä rupeaa miettimään, että miksi se tota kysyy ja voisiko olla rakastamatta. Ja kun siellä on kyllä, ei, toisella aivospuoliskolla, toisella sanoo ei ja toisella kyllä, niin mun isä sanoi, että se hyvin, hyvin usein johtaa siihen, että se nainen, joka sinua normaalisti rakastaisi, niin kun se kyseenalaistetaan ja tällä lailla, niin se rupeaa miettimään sitä. Ja jossain vaiheessa sitten se totee siihen, että en mä tarkkaan tarpeeksi tuota rakastaa, ja sitten se hakee jonkun uuden rakkauden kohteen. Ihminen kuitenkin luonnostaan haluaa rakastaa jotakin ja ennen kaikkea tulla rakastetuksi. Ja nyt masentunut ihminen ei ota niitä signaaleja vastaan, jotta sinä viestität, että mä rakastan sua. Se ei ota niitä vastaan, koska se on ristiriidassa hänen oman kokemuksensa kanssa, että häntä ei kukaan rakasta. Ja silloin tämmöiset irtosuhteet ja muut tulee helposti kysymykseen, koska siinä ei ole rakkaudesta eikä tämmöistä syvällisimmistä tunteista kysymys, vaan ihan pinnallisesta seksuaalisuhteista ja tällä tavalla. Ja se monta masentunutta kiehtoo. Tämä minun tuttoni, jonka mä ATK-hommissa on tavannut aikana, niin kun hän oli, myi tietokoneita ja korjasi niitä ja kaikkea sellaista teki, niin hän myöhemmin sitten julkaisi kirjojakin sieltä internetistä ja hän meni mukaan sinne ja hän ajautui siihen, että paljon oli näitä naissuhteita ja hän niitä, niin hän taisi siinä kirjaskin sanoa, mutta siis ylipäänsä hän sitten sanoi mullekin, että hänellä on se käsitys, että valtaosa, hän mainitsi jopa 90%, mitä hän oli kohdannut siellä netissä näistä naisista, niin ei etsinyt oikeasti, siis jo syvemmältään, kumppania, elinikäistä kumppania tai aviopuolisoa, vaan ne haki lohtua omaan ahdistukseensa näistä miessuhteista, mitä hän siinä sitten toi esille. Ja kun ongelma on siinä, että ei tämmöinen miessuhde, varsinkaan pinnallinen, niin ei se nyt mitään masennusta voi ratkaista, vaan se vaan ajaa yhä suurempaan masennukseen. Se oli hänen käsityksensä ja hän oli itsekin kokenut monenlaista elämässä. Mutta tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja rakkaat ystävät, tilatkaa nyt ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja tiedättekö, levittäkää nyt ihmeessä tätäkin videota, että se leviäisi mahdollisimman laajalle, että mahdollisimman moni rupesi oikeasti miettimään tätä masennusasiaa ja parisuhteetta ja yleensä, mitä olisi